Joo, hyvää, hyvää tiistaita vaan kaikille ja ensimmäinen pakkasaamu. 1 astetta pakkasta ja se mikä tästä nyt tekee huvittavan tästä aamusta, niin ei toi pakkanen sinänsä. Otas muuten lämpöä lisää. Ei toi pakkanen sinänsä, mutta 1 aste näytti pakkasta ja auto ei meinaa lähteä käyntiin. Ihan käsittämätön juttu, että auto ei meinaa lähteä käyntiin 1 aste pakkasta. Jotain feilua on pakko olla. Koska on vaan hyytelö, akut on vaihdettu viime vuonna. Oliko se alkuvuodesta kumminkin, niin hyytelöakut on vaihdettu ja kaikki. Ihan käsittämätön homma sitten, että niinku ei... Jotain feilua on pakko olla, koska 1 aste pakkasta ja auto ei meinaa. Nyt heti kun alkoi nämä kylmemmät ilmat tulee, kun se laski tuo lämpötila, niin heti alkoi, niin kun se oli plussan puolella jo. Mä ihmettelin, kun se alkoi temppuille. Täällä joutuu niin ajaa koko aika tällä autolla. Jos tämän antaa seistä vähänkin pidempään, niin ei varmaan lähde enää käyntiin. 10 astetta kun tulee pakkasta, niin ei varmaan lähde käyntiin. En ymmärrä. Jos jotain semmoista alkaa tulemaan ilmenee, niin kyllä sit palaa kyllä patajumiin. Sit saa kyllä auto lähteä jo aikaisemmin vaihtoon. Eihän sit on mitään, jos ei se pakkasella lähde käyntiin. Sitä tulee semmoisia ongelmia. Sit se pitäisi pitää saa lämpimässä tallissa koko aika. Ei ole paljon vaihtoehtoa sitten, kun viedä toimisto parkkihalliin. Ei ole muuta vaihtoehtoa. On se kyllä vähän ikävää, kun joutuu kävellä. Ei tuossa nyt pitkä matka ole kävellä, mutta kumminkin. On se aika kriippi homma toi. Se on tosissaan jo ensimmäinen pakkasaamu on nyt 29. päivä. Lokakuuta 2019. Ensimmäinen pakkassa on, laittaa tuot vähän lämpöä. Lämpöä kansalle, koska täytyy vähän lämmittää muutenkin tätä, että lähtee sitten käyntiin. Tässä on muutenkin vähän nuo sähköt ihmeellisesti. Eilen kun mä lähdin ajamaan tuolta kummilta, niin se oli käynnistin auton, niin yhtäkkiä radiosta hävisi kaikki. Meni ihan pimeäksi. Tiedän, että pitääkö tuo resetoida, kun tuo Alppinen. Alppinen ILX903. Mä kyllä vähän veikkaan, että se on tämän auton sähköistä. Koska nyt se taas toimii. Sitten oli silleen, että radio oli päällä. Ja volumekin oli aika kovalla, niin ei kuulunut mitään. Vähän aikaa. En tiedä, outoa oli kumminkin, mutta nyt on hyvä ilma kyllä sinänsä, että noi kopterikuvaukset ja muut, niin mä oon nyt huomannut, että noita kattotarkastuksia alkaa olla lämpökamera, että niitä tilataan kyllä. Se on näköjään nyt, kun tulee tää, kun talvi tulee, niin ihmiset haluaa tietää, että tuleeko, vuotaako sieltä mistään. Minkä näköinen se katto on, kun sitä lämpökameralla katto, mutta senhän huomaa heti, jos siellä on jotain tummaa tai muuta. Niin. Mutta joo, mä nyt tulin tähän kaupalle, oli pakko tulla. Muistaa muuten laittaa parkkikiekko, se on muuten parkkipatelyä. Parkkipatelyä kyllä ahkerasti muuten sakkolappuun peliin. Sen mä oon onneksi oppinut, että kannattaa laittaa aina parkkikiekko. Muistakaa aina laittaa parkkikiekko, koska muuten voi olla ehkä ohrasesti. Ja niitä on kiva maksaa, se on ihan turhia maksuja, mitä niistä tulee. Kun
tulee joku parkkisakku, niin sehän on ihan turha. Turha meno, mutta ei mulla sen kummempaa, niin palataan astialle taas. Vähän tuonne K-kauppaan. Oikein hyvää työviikkoa vaan kaikille. Ja kouluviikkoa ja lomaa ja muuta, mitä nyt onkaan. Näihin kuvia tunnelmiin.